niin, nyt sitä on sitten kävelty taas näillä ensimmäistä kertaa näillä uusilla lundhaakseilla ja ihan tylysti tämmönen Sveitsin supan rinteitä ensimmäisenä. Nämähän on jäyhät kuin laskettelukengät, mutta nämä pikkuhiljaa tästä sitten alkaa pehmenemään, kun näitä käyttää. Ja tässä ylämäessä, kun nyt kävelee ylös ja alaspäin, niin nämä rupeaa tästä vähän toipuu, mutta nyt tämmönen puolen tunnin jälkeen on syytä jo ruveta lopettelemaan ja antaa näitä olla vaikka vähän kosteena jalassa ja käppäillä tasamaata takaisinpäin. Niin kunhan tuosta nyt vielä mäki ylös ja polkua pitkin eteenpäin, niin hommahan tulee sitten taas sitä kautta selväksi. Tänään testissä uudet Lundhaaksen Synchro 2 High metsästyskengän nimellä olevat kengät ja tarkoitus on vähän testailla soveltuuko nämä vaellukseen. Jäykän pohjan ansiosta niin puuttomalla erämaalla kivikoissa varmasti hyvät, sen verran tässä on kerinyt vähän aluskokeilleen tähän kävellessä. Näissähän on pari semmoista normaalista perinteisestä vaelluskengästä poikkeavaa ominaisuutta. Alaosa on kumia, eli kansankielellä kumiterä, ja yläosa on nahkaa. Ja käytännössä se ei ole mitään vuorta tässä sisällä, niin tää kuivuukin sitten ihan hyvin siellä, jos semmoista märkänä pitävää. Ja noin 30 senttiä korkea varsi. Ja iltin yläosaan asti tää on niin kuin suljettu kenkä. No, tarkalleen ottaa tohon kohtaan. Ja nois laakerit tuolla alhaalla, mikä helpottaa kiristämistä. Tosi jäykkä rakenne, mutta se siitä vähän jo löystyy ja pohja on Vibram ja tuntuu nyt ainakin tässä vaiheessa ihan hyvältä, että katsotaan nyt sitten, että miten tämä toimii jatkossa, mutta tänään vielä ihan hyvä. Kantapäätä varmaan kohta kivistää ihan sen takia, että nämä on kovat eikä ole saanut vielä näitä pehmennettyä. Ja kärki ja alaosahan ei tuossa pehmene, mutta tuo nilkan kohta ja varsin. Niin sitten kun se alkaa istua jalassa muutaman käyttökerran jälkeen, niin veikkaan, että on huomattavasti parempi. Havaitse Jumala luonnossa se kodi naturen. Ollaan siis Sveitsin puistoalueella ja täällä on edelleenkin parantolarakennus Sveitsissä ja tänne on tämmönen Staudingerin muistokivi pystytetty 1914 ja niihin aikoihin täällä on ison supan vieressä ollut toi, tai tää on ison supan vieressä, siinä jälkeenpäin on ollut hyppyrimäkikin ja nyt tän kauemmas kilometrin päähän kotoa, niin ei tarvinnut lähteä testaamaan näitä kenkiä. Taustalla kuuluu vaijerin sirinää, kun siellä on tommonen rata. Vaijerirata, mitkä sitä nyt sanotaankaan. Täällä on nuoriso laskemassa vaijerilla supan ylittä, varmaan ihan
hieno kokemus. Mut nämä kengät osoittautu ihan hyviksi näin ensituntumalta. Sen mä tiesinkin, että nämä on ollut jumalattoman jäykät ja pitkää lenkkiä vitty tehdä, ettei tule järtymiä. Mutta katsotaan, kun muutaman lenkin saa tehtyä. Niin yksi ideahan tässä korkeavartissa on se myös, että joen ylityksessä niin ei välttämättä kengät kastu, jos on matalampi vesi. Ja hyvällä vahauksella kautta rasvauksella näistä saa veden pitävän. Eikä ole kalvoa, mikä sitten estäisi sitten veden poistumista kengästä. Tai lähinnä haihtumista. Eikä me kalvot rikkiä rupee vuotaa niin kuin edellisessä kengissä. Nyt tultiin Sveitsin hotellin pihaa. Me lähden tästä käppäilemään vähän ankeampia reittejä takaisinpäin. Morjens.